Meidän tuotekehityskoulutus kulkee nimellä Suomen paras tilitoimisto. Tässä on mukana sitten tilitoimistoja ympäri Etelä-Suomea. Olen suorittamassa tuotekehittäjän erikoisammattitutkintoa yhteistyössä Salpauksen kanssa. Tutkinnon suorittaminen on helppoa nykyaikaisten välineiden kautta. Enää ei käytellä papereita, joita kopioidaan, vaan kaikki toimii sähköisessä muodossa. Kaiken tutkintoon liittyvän tekstin tuottaminen, miten tutkinto etenee, tehdään suoraan sähköisiin järjestelmiin, josta sitten erilaiset tahot, jotka kuuluu tähän mukaan, niin voivat käydä katsomassa ja arvioimassa, että miten tutkinto edistyy. Tutkinnon suorittamisen yhteydessä tietysti tämä digitaalinen maailma on tullut suurena osana kuvioihin mukaan ja koulutuksen myötä on kehittynyt ja ollaan saatu paljon ideoita, minkälaista voitaisiin ottaa käyttöön. Yhtenä myös projektin hallintaan on sähköisen puolen tullut tämmöinen kuin Trello, mikä on osoittautunut aivan loistavaksi. Et se on otettu jo niin kuin itse käyttöön tässä tutkinnon suorittamisessa, mutta myös sitten ihan meidän omassa työssä on kehitetty, että mihin sitä voitaisiin käyttää. Koulutuspäivät nyt on ollut kaiken kaikkiaan niin hirveän antoisia ja mukavia, niin voi sanoa, että paitsi että ollaan saatu tietoa ja ideoita, niin ne on myöskin ollut meille virkistyspäiviä ja suorastaan hauskanpitoa. No niin, Tiina, pidetään tässä tämmöinen tutkintotilaisuus ja katsotaan, että minkälaista materiaalia sä oot saanut aikaiseksi, eli minkälainen tutkintosuoritus sulla tähän mennessä on kasassa. Minullehan sä oot laittanutkin sitä aineistoa jo etukäteen ja olen siihen kyllä perehtynyt ja osittain jo arvioinutkin sitä, että aineisto on ollut hyvä ja palaute on asiakkaalta ollut tosi hyvää. Mutta tässä on vielä muutama asia, josta halusin sulta kysellä ja käydäänkö nyt näitä tässä vielä läpi, niin saan sitten tämän arvioinnin tehtyä kokonaan valmiiksi. Tässä on ensinnäkin nämä tuottovaikutukset tässä meidän yrityksessä, että miten sä olet niitä arvioinut. Okei. Aineistohan kaikki tämän tuotekehityksen myötä on viety tuonne palveluun ja kaikki aineistohan sieltä löytyy. Ja itse asiassa minulla on tuossa aineistossa niin yksi talouslaskelma. No niin. Löytyy tuosta tiedostosta. Siellä oli se minun tekemä laskelma. Itsellä tällä hetkellä nyt ainakin yhtenä tuotekehitysideana on verkkonäkyvyys ja miten sitä kehitetään ja miten siitä saatais mahdollisimman paljon irti. Tietysti se idea, mikä sieltä lähtee, niin sen sitten kypsytteleminen ja vieminen eteenpäin on sitten tämän tutkinnon tarkoitus. Otetaan sieltä ne kaikista kehityskelpoisemmat tähän hetken hyvät ideat ja lähdetään viemään ja toteuttamaan niitä eteenpäin. Tervetuloa tähän kolmikanta-arviointikokoukseen, Kaarina. Sinä olet tänään työnantaja-arvioija, Anna-Maija on työntekijä-arvioija ja minä toimin OPE-arvioijana kokouksen puheenjohtajana. Tänään kokouksen esityslistalla on 4 tutkinnon suorittajan työpaikka-arvioinnit ja arviointiaineistot. Ensimmäisenä otetaan Tiinan aineisto. Tehän olette tutustuneet sähköisen järjestelmän kautta Tiinan työpaikka-arviointeihin ja arviointiaineistoon. Aineisto näyttää oikein hyvältä. Työpaikka-arvioinnit ovat kattavat ja aineisto täyttää mielestäni tutkinnon perusteiden vaatimukset. Kyllä vaan. Mielestäni voimme esittää tutkintotoimikunnalle Tiinan tuotekehittäjän erikoisammattitutkinnon hyväksymistä. Kyllä. Kyllä. Siihen ollaan pyritty, että oltaisiin näkyvä tilitoimisto myös verkossa ja meidän asiakkaat löytäisivät tämän meidän Suomen paras tilitoimiston ja haluaisivat sitten meidän asiakkaaksen myötä.